Vasemmalla puolella on meripunkat ylhäällä. Pysyy merenkäynnissäkin. Sitten salongin sohvat ja selkänojaan taittamalla löytyy leveä vuode ja takana on hylly sangen tilava. Oikealla puolen on samanlainen meripunkka. Noin. Ja salongin sohva selkänojaan taittamalla löytyy leveä peti ja alla on hyllyä, johon mahtuu kirjoja 2 metriä tai jotain muuta sopivaa tavaraa. Keulaan päin mennessä oikealla puolen on pitkä vaatetanko, vaatekoukkuja ja kylmäkone. Tällainen. Vasemmalla puolen on Taylors dieselkamiina, joka ei käytä sähköä, palaa dieselillä, ja sen takana on asennettuna Safire 2100 diesellämmitin, joka sitten hiukan käyttää sähköä. Tässä tilassa on pitkä vaatetanko, johon mahtuu takkeja varmaan 6 hengen miehistölle. Sitten vessa kummallakin puolella. Vessa on säilytystila, joka on huomattavan suuri. Noin. Ja toisella puolen on sama juttu. Näihin säilytystiloihin mahtuu miehistön 6 hengen tavarat erinomaisen hyvin. Noin. Sitten vessa. Siihen on kytketty septitankki, ruostumatonta terästä seinällä vesirajan yläpuolella pystyssä. Vessa on isompi kokoinen japsko ja keulassa on köysikoukut ja säilytystilaa. Täällä on myöskin keula-ankkuri sähköistä ankkuripinssiä varten. Ja tässähän se sisustus sitten suunnilleen veneessä on. Enempää en osaa oikeastaan niin. No joo, katsotaan. Täällä on karttapöytä, jossa on kartat ja tilaa muullekin tavaralle. Täällä on istuimessa säilytystila, istuimen takana säilytystila, lisäsäilytystila, säilytystila. Alapuolella vetolaatikot astioille. Apupöytä. Säilytystila tiskipöydän alla. Sinne nyt ei taida valoa juuri löytyä. Sitten on säilytystila hellan vieressä.
Säilytystilaa löytyy kattiloille, paistinpannuille, lautasille ja niin edelleen. Täältä maustehyllyt, hylly keittiön takana pitkä 1,20 m. Tässä laipiossa on sähköt, MPPT säädin aurinkopaneelille, aurinkopaneelin näyttölaite, Victronin batterimonitor ja koneen volttimittari. Työkaluille paikka, sammuttimen paikkakin siitä löytyy. Ja kuten näemme, koneeseen pääsee käsiksi joka puolelta. Konekoppa, kun vedetään keulaan päin, niin koko kone näkyy käyttöön varten. Eli koneen huoltaminen on äärimmäisen helppoa. Tuolla on sitten tilaa vielä koneen takana purjesäkeille, spinnulle, keulapurjeille ja niin edelleen. Ja tässäpä tämä nyt sitten huonolaatuinen video rupeaa olemaankin.